Niin. Alkaa olen tää päätynyt lähes täysin maan tasalla. Se huomaakin tosta. Noin kun se tuolla, noin tuolla ylhäällä. Mulla on toi moottorisaha tossa ihan syystäkin, kun toi ylhäällä toi keskimmäinen palkki ja sitten tällä puolella oleva semmonen tuossa aika lailla yläreunassa välikaton vieressä alkaen, niin siinä oli semmonen pyörä ja semmonen vaakatasossa kulkeva tukipalkki. Toi tommonen, mikä on sahattu tuossa poikkikin, niin se on tää tämmönen, mikä tässä on ihan nähtävissä. Minä se sahasi tuossa yhdestä kohtaa moottorisahalla poikki. Että tältä puolen tää katto, niin tulisi sitten maan tasalle. Ja kyllähän se nyt ainakin jossain määrin on tullut. Kun tää rakennus on muutenkin semmonen niin huono kunton, että tulee oikeastaan fiksummaksi, niin pistää tämmönen rakennus maan tasalle. Täytyy vaan jotenkin miettiä, että miten tuolta saa tommosen yhden vanhan sorvinpöydän pois, kun se on tuolla ihan tuolla, missä on ollut ennen toi saunatila, niin tuolla sijaitsee tän vanhan ikkuna-aukon takana, on nimittäin ollut ennen sauna. Niin täytyy nyt miettiä sitten, että miten ton saisi tuolta ton vanhan puisen sorvinpöydän niin kannettua pois, kun en tiedä kuka sen on sinne vienyt edes. Voin olla kyllä ainakin vuosikymmeniä tuolla, varmaan 40 vuotta ainakin, vaikea nyt sanoa, ellei 50 vuottakin. Tästähän näitä sitten niin mitä tämmössä helvetin hypervaloitusta. No niin, tästä näitä sitten, näitä täytyy katsoa näitä tämmösiä jätelautoja tässä. Sitten sama juttu noillekin noille, mitä tossa on noita tosia hyväkuntoisia, noita tommosia hirsiseinäosia ja semmosia, niin kyllähän ne tietysti semmoisessa polttopuskelpaa. Tossakin tossa olevat noi neliskanttiset hirret. Noitten hirsien väliin on ennen laitettu kaikesta päätellen niin samalta ja jäkälää niin eristeeksi, ettei lämpö katakaan, ja katolle laitettu sahanpurua. Niin no, se on vaan se vähän kurja juttu, kun täällä alkaa nyt satamaan. Vähän vittumainen homma. Ja sille voi mitään. On tää tässä nyt ihan hyvin eristyt tän purkamistouhu.